Tuurari on mobiilisovellus, joka yhdistää koulut ja päiväkodit sijaisiin ja tuurareihin. Sovellus siis auttaa ennen kaikkea löytämään sopivimman sijaisen tarpeeseen ja nopeasti. Tuurari-sovelluksella kunnan koulut ja päiväkodit tai yksityiset päiväkodit voivat ilmoittaa sijaisuuksista ja tehtävistä sekä saavuttaa välittömästi sovellukseen kirjautuneet sijaiset ja tuuraajat. Uudesta tehtävästä tulee ilmoitus sijaisen kännykkään, jotka voivat ilmoittautua käytettävissä olevaksi. Tuurarit voivat valita kulloinkin järjestelmässä olevat ja heitä kiinnostavat kunta-alueet sekä yksityiset päiväkodit ja saada ilmoituksia vain näiltä alueilta. Koulu tai päiväkoti voi selata ilmoittautuneita ja olla yhteydessä vapaisiin tuuraajiin. Monesti kouluilla tai päiväkodilla on omia sijaislistoja. Tuurari-sovelluksella valjastat koko kunnan alueen sijaiset kaikkien koulujen ja päiväkotien käyttöön. Sijaisille soitteleminen ja viestitteleminen on työlästä. Tuurari-sovelluksella lähetät yhdellä ilmoituksella kaikille sijaisille viestin kerralla. Tuurari-sovelluksen avulla ei tarvitse valita ensimmäistä vapaata sijaista, vaan ilmoittautuneiden joukosta voi valita sen parhaan henkilön, joka on vapaana. Sijaisten ohjaaminen Tuurari-sovellukseen helpottaa potentiaalisten sijaisten keräämistä ja vähentää ylimääräistä kommunikaatiota. Olitpa tehtävien ilmoittaja tai sijainen, Tuurari-sovellus löytyy sovelluskaupoista. Lisäksi sovellus on sijaisille ja tuuraajille täysin ilmainen. Kiinnostuitko Tuurari-sovelluksesta? Haluaisitko testata ilmoittajan ominaisuuksia tai kuulla vähän lisää? Ota yhteyttä, niin kerromme lisää.